asia. Hei, tervetuloa seuraamaan Pizzeria Sole Mio. Hei, tervetuloa seuraamaan Pizzeria Sole Mion videoblogia. Hei, välkommen att följa Pizzeria Sole Mios videoblogg. Tällä viikolla me ajateltiin esitellä teille, mitä muuta meillä on tarjolla pizzojen lisäksi. Alltså den här veckan tänkte vi visa er vad annat vi har att bjuda på utöver våra pizzor. Meiltä löytyy spagettia, vi har spagetti, lasagne ja salattiannoksia och sallader. Den här veckas fråga är... Niin mikä se on? Vilka ingredienser? Tämän viikon kysymys on, mitkä raaka-aineet sisältävät pizza, joka on uusin meidän listalla? Alltså veckans fråga är, vilka ingredienser innehåller den nyaste pizzan vi har på vår meny? Skriv in ditt svar på vår Facebook-sida och bland alla som svarat rätt lottar vi ut en pizza. Eli kirjoita vastauksesi meidän Facebook-sivuille ja kaikkien oikein vastanneiden kesken arvotaan pizza. Skulle säkert smaka med en sallad åt er också. Maistuisi muuten varmaan teillekin. Hej då, vi ses om en vecka. Moikka, nähdään viikon päästä. It's a wrap.